Tervehdys, hyvää huomenta ja tervetuloa mukaan herättelevään aamujoogaharjoitukseen. Aloitellaan meidän aamuharjoitus selimakuulta. Löydä sinne mukavuutta. Rullaa selkämattoa vasten. Ehkä tässä kohtaa pidät silmät auki, jos oot yhtään uninen. Ja jos oot ihan hyvinkin virkeä, niin voit kokeilla sulkea silmät. Sitä kautta pääset ehkä huomioon tuomaan hieman enemmän sinne omaan itseesi. Ja kun pääset sinne matolle, tuo vaan jalkapohjat mattoa vasten. Hivuta jalkaterät yhteen saakka. Ja avaa polvet sivulle, lantio mukavasti auki. Voit tuoda käsivarret pään yli, jos olkapäät sen sallii. Laske vaan mukavasti sieltä käsivarsia alas. Ja anna hengityksen kulkea nenän kautta sisään ja nenän kautta ulos. Löydä yhteys omaan hengitykseen. Sopiva rytmi. Sopiva syvyys. Saat sinne tietoisuutta ja ajatusta mukaan. Oikein hyvä. Löydetään mukavia avauksia keholle. Tuo vaan sieltä sun käsivarret kehon vierelle, polvet hitaasti kohti toisiaan. Polvet voit tuoda koukkuun vatsan päälle, voit halata vähän polvia kohti vatsaa, ehkä keinuttelet selkää. Ja tuo vaan jalkapohjat matolle suurin piirtein lantion levyinen etäisyys jalkapohjilla toisistaan. Kannat saa tulla sinne kohti pakaroita. Käsivarret kehon vierelle. Voit kokeilla tuoda ihan pikkusen lapoja lähemmäs toisiaan selän alla ja pitkä niskan linja. Seuraava sisäänhengitys, pieni nosto lantio ylös. Polvet pysyy myöskin siellä lantiolevyisellä etäisyydellä toisistaan ja katse kasvot ylöspäin. Ulos hengitys, laske alas. Rullaa pari kertaa omaan tahtiin. Juuri sopivan korkunen nosto. Herätys selälle ja jalat aktivoituu. Ja aina kun nostat selkää ylös, ajattelet, että sun pakarat myös aktivoituu. Saa sieltä hyvää tukea ja turvaa. Ja sieltä seuraavan kerran, kun selkä laskee matolle, pysäytä. Tuo vaan polvet koukkuun vatsan päälle. Päästä polvet avautumaan. Tunnustele vähän tilaa sinne sun sisäreisiin. Kämmenet voit tuoda kevyesti sinne polvien sisäsyrjiä vasten. Rentouta vaan sun sääret alas. Hengitä tässä muutama kerta. Ja tuo vaan polvet takaisin yhteen. Nappaa polvitaipeista ote ja rullaa selkää ihana virkistävästi siellä mattoa vasten muutama kerta. Anna itsesi päätyä istuma-asentoon tavalla tai toisella. Se voi olla sieltä vaikka kyljen kautta myöskin. Käännytään sinne konttausasentoon. Ja päästä vaan sieltä sun polvet lantiolevyiselle etäisyydelle toisistaan. Polvet lantion alla. Kävele käsiä hieman eteenpäin. Tehdään sieltä pieni olkapäiden, rintakehän ja selän avaus. Voit kokeilla kyynärpäät koukussa, laskea sieltä rintakehää kohti mattoa. Jos tuntuu ihan hyvälle, voit sieltä suoristaa myös käsivarret ihan kunnolla. Ja lasket sen verran mattoa kohti, mikä tässä kohtaa sun kokonaisuuden kannalta toimii. Koiran pentu asana. Hengitys kulkee tässä.
Annat itsesi tulla läsnä olevaksi omaan kehoon ja pidät itsessäsi oikein hyvää huolta. Ja palauttele käsiä vähän lähemmäs itseesi. Harita sormet oikein erilleen siellä, paina kämmenet tukevasti mattoa vasten. Tulla alaspäin katsovaan koiraan. Sieltä voit rullata sun varpaat matolle, polvet ylös ja tunne painopiste sekä käsillä että jaloilla. Hyvin ajatusta siellä kämmenen alla, kämmenet tukevasti matolla. Polvia voit koukistaa niin paljon kuin hyvälle tuntuu. Ehkä tässä kohtaa koukistat enemmänkin vuorotellen polvia ja saat lantion siellä hieman keinuttamaan puolta toiselle. Anna niska rentoutua ja pää saa laskea vapaasti alas. Hyvä, laske vaan polvet alas. Takaisin konttausasentoon. Ja anna selän pyöristyä ihan reippaasti. Ajattele aika aktiivistakin tuntumaa sinne lapojen luokse, lapioiden väliin. Anna niska laskee alas, pää rentoutuu. Oikein ihana pyöristys. Ja löydä ihan neutraali selän linja. Tuu takaisin alaspäin katsovaan koiraan. Hengitä. Ja tepastele jaloilla eteenpäin niin kauan, että pääset sinne käsien luokse. Oikein ihana selän pyöristys jalkojen päältä, eli laske vaan kädet vapaaksi ja pääset sinne eteen taivutukseen. Täälläkin voit koukistella polvia, löydät lisää tilaa vielä sinne jaloille ja lantiolle. Ja pysäyttele sieltä koukistelu. Polvissa on vähän pehmeyttä, roikota kädet oikein rennoksi. Sisähengitys. Ja uloshengityksellä nosta sieltä oikein pyörätä selkää ylös. Rullaat sieltä hitaasti. Roikotat käsiä mukana ja viimeisenä tulee niska ja pää pystyyn saakka. Tuo kädet ylös ja nappaa kyynärpäistä ote. Tuo sun oikea jalka vasemman takaa. Laske vaan sieltä oikea jalka alas. Ja taivuta vasemmalle. Saat sieltä oikein kyljen avautumaan. Ja pidä jalat paikallaan. Suorista sieltä mukavasti selkä ja laske kädet T-asentoon. Käännetään rintakehän suuntaan hieman vasemmalle. Kädet edelleen T-asennossa, selän kierto. Jalat tukee mukavasti. Hyvä, vapauta vaan. Kierto, laske kädet alas ja jalat viiretysten matolle. Toinen puoli ja kädet ylös, kyynärpäistä ote. Tuo vasen jalka oikean jalan takaa ja laske jalka sinne mattoon vasten sopivaan kohtaan. Taivuta oikealle. Vasen kylki kaareutuu kauniisti. Hengityksellä on tilaa. Ja vapauta kädet alas, selkä pystyy ja jalat jää paikalleen. Kädet T-asentoon, käännä sieltä rintakehän suuntaa oikealle sopivassa määrin. Hengitä tässä. Ja vapauta kierto, laske kädet alas ja tuo sieltä jalka toisen viereen. Oikein tukeva seisoma-asento, polvissa vähän pehmeyttä. Selkä on pitkä. Sisähengitä kädet ylös. Uloshengitys. Laske kädet sivukautta alas. Uudestaan. Sisähengitys. Kädet ylös. Uloshengitys. Laske. Vielä kerran näin. Sisähengityksellä kädet ylös. Tuo kämmenet yhteen. Uloshengitys. Laske kämmenet yhteen rintakehän eteen.
Tullaan siihen päättämään meidän yhteinen harjoitus. Kiitä itseesi tästä sun aamun aloituksesta, aamun avauksesta. Kiitä itseesi kaikesta hyvästä, mitä teet itseesi kohtaan ja itses kautta myös toisia kohtaan. Kiitos, että olit mukana. Kiitos meidän yhteisestä harjoituksesta. Mä oon tehnyt kokonaisen kurssin aamujoogaa Jooganettiin. Käy tsekkaamassa meidän joogajäsenyyssivusto jooga.net. Ja nähdään taas ensi kerralla.